Pau! Meidän takana on Hallainvuori ja Hallainvuore on semmoisen teknisen enduron itä-helsinkiläinen koti. Mulla on ajoseuran Suvi. Moikka! Ja katsotaan miten täällä tää maastopyöräily sujuu. Varmaan sujuu huonommin kuin crossarilla. Jotenkin tuntuu, että nyt on paljon vaikeampaa tää iso pyörä, niin polut tuntuu niin kauhean kapeelta. Tuntuuko susta nää polut kauhean kapeelta? Onko tuplat paksummat renkaat, kun viimeistyt täällä ajettiin? Niin. Kyllähän tää tuntuu kapeelta. Mä sujuu huonommin kuin tässä. Niin. Onpas polulla teknisiä elementtejä, niin kuin esimerkiksi poikittaisia oksia. Ja sitten bunny hop ansa. Peke. Peke on aina peke. Jaha, nyt näyttää sillä, että aukelee rälläyttä. Räl. Ui vittu. Ladun yli tupla. Miltä se pyöräily maistuu? Hankalalta. Kahden kurjaa tämmönen. Se. Riittävästi kojaa, sit se muuttuu helpommaksi. Niin. Onks tää sun eka talvi, kun sä ajat pyörää? Maastopyörää? Niin. Oh. Entäs muuta pyörää? Aloitin sahti sitten työmatkapyöräilyä 2016 keväällä. Mikä sai sut valitse tommosen jyyhkypyörän? No, mä oikein tiiä. Mä halusin teräsrungo maastopyöräksi. Niitä ei hirveesti oo. Sen piti olla suht järkevä hintainen. Niin. Ja mä pääsin koeajaa tän. Missä sä koeajat? Mä laitoin ihan vaan polelle sähköpostiin. Sitten niillä on siellä sellainen poleystäväjärjestelmä. Äijä, okei. Niin sit kun vaan suurin piirtein runkokoon tietää, niin ne tyypit, jotka sit asuu siellä sen kyselijän lähialueella, niin jos ne suostuu, niin saa käydä ajelemaan. Aika hauska juttu. Suurinta keskeltä, niin. Jos pole kattoo tämän, niin sit pätäkkää tähän suuntaan, kun nyt oli niinku mainosta selkeästi. Pari tuntia kävin koeajaa. Oho, aika raju. Ja siis sellaisen tyypin kanssa, että se itse niinku oli harrastanut paljon. Aa, niin sulla oli niinku... Osas ajaa kunnolla. Niin sulla oli tommonen opas. Kyllä. Vähän niinku. Ei tätä tyhjää polkua jaksa kukaan kattoo. Ränni tuli liian nopeasti vastaan. Suti. Suvilla ei oo tietimerkkisiä renkaita, niin mä en voi kysyä, pureeks Martello. Mut katsoille tietoks. Martello puree. Ahaa! Niin oli. No mut kato, tämmöstä on tää harrastaminen. Nyt on HT-vaina siinä hyvässä mielessä. Ei huono. Tässä on semmonen juttu. No ei ollu. Onks se myöhemmin? Oi, oi. Tossa. Mikä se on se satu, missä ne pudotti nyt pullon? Onks se Hannu ja Kerttu? Taas me ollaan Hannus ja Kertus ja toi on morsan jälki ja tossa on Martellon jälki ja toi näyttää siltä toi, että se on noin sun maksikset. Siis tonhan pääsee rullaamaan ylös, jos sulla on vauhtia taas. Et jos tossa ei polkase, niin se ei sudi esimerkiksi tähän juureen. Eikä ota polkimet maahan. No esimerkiksi. Niin se linja on tän ja tän välistä. Ja sitten, että tässä mahdollisimman paljon tilaa, niin tietysti yrittää ajaa tosta keskeltä, koska sit sä joudut kääntyä tonne.
Tää on sun eka juttu. Niin, siis mä oon niinku just sertifioitu opettaja, joka opettaa silleen, että täskohas tehdä tangolla tälleen. Eli sä käännät vähän tänne ja sä käännät heti tonne. Mikä tarkoittaa sitä, että sun pitää olla niinku katse kauempana kuin tossa. Joo. Tai ainakin keventää, että se ei oo näin, vaan se niinku... Kuuluuko tähän nyt esimerkki suoritus, jossa kyllä, tota... Kyllä, se täydellinen 10 kautta. Kyllä, jossa tota oikean olan solisluu otetaan irti. Sitten tota, koska paikallaan lähdetään, niin kauhean vaikea saattaa välillä oikeaksi, mutta tässä tullaan tälleen. Sitten se jatkuisi vaan tosta. Jarru auki! Joo. Mä en tajuu mikä siinä on. Mulle tulee hirveä pakokauhu saman tien kun mä näen ton puurungon. Siis sulla oli kaikki kohdallaan, sä vaan painoit jarru, ei siinä ollut mitään muuta. Sä olisit mennyt lentämällä yli. Mä kokeileks mä vielä kerran? Kun sanot noin, niin et kokeile. Selvä. Koska koskaan ei saa sitä vielä kerran, tai mä yhden vielä. Jätä tän vaan nyt niinku, siis parempi, niin siis parempi on se, että se jää niinku vaivaa vaan pikkasen, koska tää on tehtävissä. Se tulee joskus, se ei ole tänään. Oliko se sun jarru vai jonkun muun jarru? Muun jarru. Okei. Okay. Mietit, että onks me seuraa? Ei oo. Ja mä en tiedä, että onks mä ihan kaikkein parhaan opettaa tätä, mutta mä oon tässä kylelläni ja sit mä katsoin, että tuleeko se Suvi tuolta mun niskaan, mutta Suvikin kävi kylellä. Oot sä kunnossa? Onks pyörä kunnos? Mitä meni? Meidän ristapyörään kiinni tosta takapakan, mikä se oli. Ai ja. Vaihtaa. Ota, älä liikuta. Se on just hyvä. Älä nyt paikallaan kaahu. Hei, taito se on sekin. No on. En tiedä, kauhean häävitaito, mutta... Ei, nyt ei. Sitten sulla on havuja hiuksissa. Onpa se tiukas. Havuja perkele. Sitten päätettiin tulla tänne kivikon puolelle katsomaan, että olisiko kivikossa jotain auki. Sen verran hyvältä näyttää, että tuolla kyllä kaartuisi jonkinlainen polku tuonne etuoikealle. Toistaiseksi ainakin nämä kaikki reitit noudattelee sitä, mitä ne olisi kesälläkin, eli kauheasti ei ole ihmiset ulkoilijat lähteneet oikomaan. Tämäkin on ihan peruslenkin polkua, mitä just nyt ajetaan. Et niin se vaan on tottumuksen voima. Eli nyt kivikon vanha DH-ränni on kyseessä. Ei mitään haju, mitä kuosi tässä on. Aika hyvä. Ei oo kauheesti jarruroiloakaan. Kiitos siitä. Noin. Kaikille. Yes. Hyvinhän se meni. Yes. Hyvinhän se meni. Se oli paljon ajattavammassa kunnossa kuin normaalisti. Tää on semmonen lutakko toi kohta,
siitä ei kyllä kesää kauheasti pääse rullaan yli. Kuivallakin säällä uppoaa aika kivällä. Ollaan tässä lenkin loppupuolella. Ajateltiin, että pari tuntia on ihan riittävästi ja sitten vedetään ihan loppuun, niin jää nälkää seuraavaankin kertaa, koska talvi voi olla taas tänäkin vuonna pitkä, eri tavalla kuin viime vuonna, mutta kuitenkin. No mitä mieltä? Anna Suvi vähän palautetta. Mitä ei ole rikki? Ihmisistä ei ole pyörässä. Jaloissa tuntuu. Se on plussaa. Propperia ei ollut. Se on aika iso miinus. Mikäs se on se sun seuraava päivityskohde? Propperi. Ja kelpaas. Kyllä. Hyvä. Aidos loppuu kesken edelleenkin se, että se ei ikinä käy ajamassa, niin ei sitä mitään tule päässyt koskaan. Ja tää nyt periaatteessa eka sen semmonen kunnon talvipolku ajanut mullekin, niin voi olla sillä ihan hyvä. Eli kiitos kun katsoit tän ja jos et ole tilannut kanavaa ja haluat sen tilata, niin dingelis dongelis tilaa kanava seuraava kerta. Vielä viimeinen hitti, mäkkäri penka yli. No eihän tää ollut mistään kotoa.